Viho viimeiset testit ja suomalainen MM-ralli on valmiina alkamaan. Seat tuo uuden VRC-luokituksen omaavan Cordobansa mustana hevosena lähtöviivalle. Maailman ensi ilta tapahtuu suomalaisen sorasirkuksen merkeissä. Testit ovat takunneet. Uuteen laitteeseen liittyviä lastentautoja on roppakaupalla. On meillä ollut kaikkea pientä, mutta ei mitään sellaista radikaalia, mikä näyttäisi, jossa on niin kuin tehty pieleen. Totta kai pientä sähköhäiriötä ja ongelma ollut ja hydrauliikan kanssa, mutta tämä nyt on ihan odotettavissakin. Mekaanikot eivät näytä niin tehokkaita kuin kokeneiden rallitallien. Jokaiselle nelivetoinen superauto on uusi haaste. No kyllä miehiä ainakin on tullut niin paljon lisää, että ei se ainakaan varmaan miehistä paljon sitä jää kiinni. Kyllä hyvin ainakin tähän asti kaikki on sujunut. Vaatiiko tallipäällikkö jo kovia sijoituksia tästä Suomen MM-osakilpailusta? Ei, kyllä se on jäitä pistänyt enemmänkin hattua. Kyllä tämä testikilpailuna varmaan meille menee aika pitkälle. Vastaavasti Juha Kankkunen on jo testinsä tehnyt. Tänään alkaneeseen reittiin tutustumiseen nelinkertainen rallimaailmanmestari suhtautuu tyynesti. Jyväskylässä on, sanotaanko, siinä on paras aikataulu oikeastaan, mitä MM-ralleissa on. Että ajetaan niin kuin perjantaina jo kuitenkin kunnollinen lenkki siinä iltapäivällä ja illalla, ja lauantaina on aika pitkä päivä, ja sunnuntaina päästään sitten jo hyvissä ajoin iltapäivällä maaliin, että niin kuin sitä on monesti verrattu jo muihin kilpailuihin ja pidetty esimerkkikilpailuna, että näin pitäisi ralli järjestää, ja tämmöinen aikataulu olisi hyvä. Ensi vuodeksi tulee uusi tallitoveri, miten se muuttaa sinun asennettasi talliin suhtaan? Ei, se Kolinhan on ihan hyvä ja nopea kaveri, että se on kyllä ihan, se vaan sitä, että meillä on aika vahva talli kyllä ensi vuonna, että Kolin on kyllä hyvä vahvistus sinne, että jos auto on vähänkin sinne päin, niin Ford on kyllä hyvin varteenotettava tekijä ensi vuoden sarjassa. Juhan ja Pirjon perhe kasvaa lähiviikkoina. Nelivuotiaalle Tinolle on tulossa pikkusisko tai veli. Pirjo jää tänä vuonna kotiin jännäämään Juhan puolesta. No sattuneesta syystä pitää jättää väliin, joo, kun ei koskaan tee, koska tulee lähtö tonne sairaalaan. Että on tietysti haikea olo, että onneksi Tino on sen verran pieni vielä, ettei ihan ymmärrä, että mistä jää paitsi. Mutta ehkä sitten vuoden päästä uudestaan. Miten perheessä pyöriikö kaikki autourheilun ehdoin? No ei, eiköhän se tuolla lapsen ehdoilla vähän mennä täällä kotona ainakin, että se arki on niin helppo luoda sitten lapsen kanssa. Perjantaina se alkaa ja sunnuntaina päättyy. Rallin suomalainen MM-osakilpailu on valmiina alkamaan.